Luvassa on lisää ennennäkemättömiä vetoja, jotka on valmisteltu vain ja ainoastaan tätä iltaa varten. Kaikki illan esitykset on nähtävissä myös ruudusta. Tästä on tulossa todella hieno ilta. Eiköhän kääritä hihat ja nosteta pystit pöydälle. Illan ensimmäinen Emma jaetaan vuoden albumille. Ja kunniatehtävän saapuu suorittamaan tänä vuonna odotetuilla paluukeikoilla nähtävä törkykova PMMP. Loistelijasta iltaa, Emma Gaala. Hei kaikki ja rakas Suomen musiikkiala. Kiintopisteen rinnalla on usein silmiä avaavaa tuoda sen ympärillä oleva maailma. Albumi on parhaimmillaan eheä kokonaisuus, joka jatkaa tarinaa ja paljastaa yksittäisistä kappaleista enemmän silloin, kun ne ovat osana suurempaa kuvaa. Tämän vuoden ehdokkaissa niin konkarit kuin tulokkaat ovat onnistuneet luomaan omat kokonaiset maailmansa. Ehdolla vuoden albumiemman saajaksi ovat... Vuoden albumi. Alma. Time Machine. Beem. Merkittävät erot. Jami Faltin, kertoimia vastaan. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Ei tän pitänyt mitenkään ikinä nakkaan. Kuumaa, hyvikset ja pahikset. Lauri Haav, Aino. Stamina X. Vuoden albumin Emman saa! Kuuma! PMMP, me fanitetaan teitä niin paljon. Hyvikset ja pahikset albumi on kun me tehtiin sitä, niin meillä oli hirveän hauskaa ja huoletonta ja me uskotaan, että se kuuluu siinä lopputuloksessa jotenkin. Meidän mielestä on parasta tehdä juttuja silleen vaisto edellä ja hauskaa pitäen. Kiitos Jonas Olsson, tuottaja. Kiitos Jarkko Engqvist, A&R, Meri Timgren, promottori. Universumin paras manageri Virpi Immonen, kiitos kaikesta. Kiitos rakkaat kuulijat, kun olette ottanut tämän albumin teidän koteihinne ja sydämiinne. Me ollaan viimeisen vuoden aikana päästy tekemään aika paljon niin sanotusti isoja juttuja. Maanantaina julkaistaan vielä isompia juttuja. Ei muuta, kiitos paljon. Come on!